Nyt vuoro on 5-vuotias tamma numerolla 56, Michante, jonka isä on Riant, emä Mimosa, emän isä Damon. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Mirva ja Mira Jaakkola ja Lotta Katariina Lehtonen ratsastaa. Hevosen Kristel KS kohdalta arviointia ei voitu suorittaa, koska hevonen ei suoriutunut tehtävästä. Edeltävän hevosen Lashindan arvostelu rohkeudesta ja varovaisuudesta 7,5. Hevonen yrittää olla varovainen. Tänään hevonen luotti itsensä huomattavasti paremmin kuin eilen, eli 7,5. Kyvystä myös 7,5, sillä on melko hyvä kapasiteetti. Hyppytekniikasta 7,2.